No niin, sitten lähdetään toiselle vetokierrokselle. Katsotaan. 9.3.46 ensimmäisellä kierroksella ja Reikkaani lähtee ja Saki Niemikiinen kattanut on jatkoa. Ja reippaasti. Painettiin sieltä kytkin ennen Turkua alas. Hienot savut, oikein maisema pimenee täällä. Vuoroasteeseen reippaasti lähtee Terokin matkaan ja vauhtiseen kuntiin. Jäädään 90 metrin tuntumaan. Ei tullut fulkullia, mutta kyllä Tero paransi tuossa joka tapauksessa. Joo, sitten lähti vetokäynti keskivarran vuorossa 92.84 ja hyvällä vauhdilla lähdetään tästäkin. Nyt tulee pölyä ja nyt tulee nokea. Ei tule hulkkulia ja kisa on ratkaistu. Kisa meni niin, että Vesa Kivimäki otti voiton. Kakkonen Leif Keskevaara ja kolmas Tero Äyräväinen.